Onko salapoliisi Vilholla? Kyllä. No Annukka Kyttikseltä moikka. Meillä on täällä pieni ongelma. No mikä on ongelma? Meidän kondoomit on kadonnut kaikki. Sano, tulen heti. Hyvä, kiitos. Hei hei. Joo, tulis mennä. Toki. Hei, hyvä kun tulitte näin nopeeta. Meillä on tosin kaikki. Täältä palkintolounasta kaikki kondomit viety. Joo, koska näit ne viimeksi? No ei tätä nyt on hetkeen tätä laatikkoa avatu varmaan olisiko viime viikolla. Juu. Tutkimukset jatkuvat. Niin tässä se on ollut se laatikko. Juu. Anteeksi, mutta tiedätkö mitään kadonneista kondomista? Se on tosikin mulla paljon varmaan tekemistä jos nyt. Huomasitko sitä, että hän laittoi juuri tilapäivityksensä, että hän parisuhdetilanteensa on muuttunut. Hän on yksi epäilyistä. Tutkimukset jatkuvat. Jahas, kuules sinä olevaksi? Mikä on ikäisiä horoskooppisia? Oletko naimisissa? Olen Neiti Sivelian terveystiedon opettaja, olen 25-vuotias, horoskoopittani neitsyt ja en ole naimisissa. No, se olen miesystävää! Mitäs sä teit täällä? Abiturientit kävivät täällä kanssani. Unohdin kalenteriin, niin tulin hakemaan sitä. Aha. Kuole sinä! Sakari. No niin, antaa mennä sinne, niin menen nyt vähän lujempaa sinä pieni. Sakari! Mitä? Sinä on täyteet. Minä olen täällä niin normaalistikin. Mikä olen huomannut? Niin. Tiedätkö mitään kadonneista kondomeista? No en, mä oon koko päivän täällä pelaamassa. Juu. Tutkimukset jatkuvat. Ja epäilettävät. Minä tiedän kuka on syy. Tiedätkö sinä?